on lauantai-aamu menossa ja mä olen matkalla Lemille Kalevan kierroksen 76 kilometrin pyöräilyyn ja kello on 20:06 aamulla ja mulla on tässä tämmönen 2,5 tunnin ajomatka sinne kilpailupaikalle. Taivas näyttää olevan pilvessä ja on ennustettu kovaa tuulta tälle päivälle, ehkä mahdollisesti sateita. Tein muuta, kun lähdepä katsomaan minkälainen päivä tästä tulee mulle. Ja kun kyseessä on tempoajo, niin on aika haastava keli itse asiassa tulossa. Myöskin taivas kun on pilvessä, niin saattaa olla, että myöskin tulee sadetta. Että keli on aika arvoituksellinen. Mutta se on aika jännä, kun tässä ajattelee sillä lailla, että monella kun on kaudessa tiettyjä asioita, joihin aina tähtää. Ja mullakin on ollut tämä Kalevan kierroksen pyöräily yksi sellainen. Ja sitä varmaan tässä niin kuin oppii ymmärtämään myöskin niitä oikein, niin kuin oikeita huippu-urheilijoita, joilla on joku iso tämmöinen päätavoite ja minkälaisissa tuntemuksissa tavallaan eletään. Tosiaan niin tuossa kello lähestyy 6:30 ja tuossa koukkaa vielä hakemassa Broidin mukaan, että saadaan vähän kuvaa myöskin tästä matkasta. No niin, nyt sitä ollaan täällä kilpailupaikalla ja aika hermostuneet mielen tässä ollaan, että saa nähdä. Täällä pikkasen tuuli näyttää yltyvän, mutta muuten ilma on aika lämmin. Saa nähdä, miten tää kisa onnistuu. Nyt on edessä Kalevan kierroksen pyöräily. Minkälaisiin odotuksiin lähdet? Täysillä matkaa. Oikeestikko vai ihan vaan noin? Varmaan, kun tässä kunnossa pystyy lähtemään. Joo. Itse asiassa sulla oli semmoinen vakava loukkaantuminen tuossa talvella ja olet hyvin kuntouttanut itse. Ei puhuta siitä. Joo. Mutta olet sitkeästi kuitenkin lähdössä mukaan. Joo, niskani kameen murtuminen haittaa. Joo. Kyllä edelleen. Joo. Mutta ei siinä mitään, yritetään ja toivottavasti pääset maaliin ja ajalle varovasti. Ihan varmasti. Tähän kisaan oli ilmoittautunut lähes 300 pyöräilijää, joista noin 250 oli Kalevan kiertäjiä. Kertoa, että Hannu Manninen oli ylivoimainen tässä kisassa. Voidaan myös sanoa, että olosuhteet olivat hyvät. Tosin aurinkoisessa kelissä poljetuskisassa etelätuulille paikoin kovaa. Eli pitkän matkaa sivuvastaista. No se tietysti vähän tuossa otti ja söi miestä. Reitti oli melko mäkkinen, joten loppuajat eivät olleet ihan niin kovia kuin tasaisemmalla reitillä olisivat voineet olla. We'll be right back.
tosiaankin päivän nopeamman ajan polki KK Länsi-Uusimaan Hannu Manninen, jonka aika oli 2.46.09. Manninen oli ylivoimainen, sillä toiseksi sijoittunut kierroksen ulkopuolinen Jussi Lampi hävisi yli 4 minuuttia. Kalevan kierroksella toiseksi tuli Timo Ruostasaari ajalla 1.50.57. Kertojen kolmanneksi sijoittunut Kajaani Mikko Joensuu hävisi kakkosijan reilulla 0.5 minuutilla. Naisten sarjan nopein oli KK Länsi-Uusimaan Heli Hakala ajalla 2.09.48. Kalevan kierrosta johtaa 3 lajin jälkeen kuntokonnien Ossi Sippu 145 pisteellä. Toiseksi nousi hyvän pyöräilynansa Mikko Joensuu. Tuusulan tallaaja Juha Lehtonen on vain pisteen päässä kakkosesta. Naisten sarjassa johdossa pyöräilyn jälkeen jatkaa Kensuttarien Kirsi Korpijärvi. Kalevan kierros jatkuu seuraavaksi puolimaratonilla, joka on pääkaupunkiosun yhteydessä syyskuun lopussa. Kierros päättyy tänä vuonna poikkeuksellisesti lokakuun lopussa 15 kilometrin suunnistukseen. Eli sitten on tämän vuoden Kalevan kierros ohitse. Tällaisia kuvia tällä kertaa täältä. Ensi viikolla on taas toisenlaiset kuvat. Ei muuta kuin pysyppä kanavalla. Otetaan apua nyt aina kuukin sarja kolmen sarjalle sitä mukaan. Täällä nimiä luettelen. Mies 70, kolmanneksi Hannu Saarinen, toiseksi Jussi Voima ja ensimmäiseksi Juha Koppi. Nyt sitten sainkin sitten palkinnoksi tällaisen Viipurin rinkelin. Tämä on aika upea juttu.